No tietenkin ensin täytyy ottaa tilanne haltuun sillä, että koska kotikisat ja säännöt ovat tekevät tietty viiva, niin muistetaan lahjaa tuomareita siitä ja suklaata suklaamakiaksi. Ja sen jälkeen sitten itse asiaan valmiin, siis kaksi kappaletta, jossa molemmissa on kyse suurista tunteista, jossa laulamme kaipuusta ja toivosta, ja jälkimmäisessä laulamme sitten toisenlaista toivosta, eli epätoivosta, jossa kuitenkin on kaivoa ja kaipuuta ennen sen aikaa. Tähän iltään soimahan muisteluun jään aina, kun olen yksin. Me alla kukkivan omenapuun istuimme syön, istuimme alla puun. Sen onnen iäksi jääneen taa vuosien vierineinen näen silloin orpona tuskaa tuntien läpi puun läpi kyyneleiden. Me alla kukkivan tuoksua kohosi tähtiin, satoi päällemme kukkasunta. Kevät yönä silloin, kun yhdessä nähtiin sitä suloista unta. Sitä suurta ja suloista unta.